Eli moi kaikille! Tänään mä menen superparkkiin mun kaveri Oto kanssa. Tosiaan tässä ei ole varmaan moikkaa maailman paras kuvanlaatu, koska mä en kuvaa mun parhaalla kameralla. On tosiaan tuolla, niin mä en uskalla ottaa sitä tonne SP:hen, niin nyt mä kuvaan tällä. Mutta nauttikaa! Eli kaikki on varmaan tällä hetkellä, että aha, Otto on yhtä surkea kuin sinä. Ei! Otto on sairaan hyvä, se saa quadcabubi. Tässä tulee se toivottavasti klippi, jos mä löydän sitä klippiä, mutta tässä se näkyy. Nyt päästiin tänne Otto Flipsin kanssa tänne superparkkiin. Ja nyt me mennään tekemään tonne mahtavia temppuja, tai en ehkä minä, mutta Otto. Apollo 69. Ostaa vähän juotavaa. Sitten me käydään sen jälkeen vielä mäkissä. Mutta me tehdään nyt tosiaan striimaa, koska mä teen Juicy Giveaway Ottoboyn kanssa. Jee. Alhaus on hyvä. Videot on parhaita. Eli tosiaan nyt me oltiin äsken taas tuolla Superissa. Ton Otto Flipsin ja Miikan ja... Mikä sun nimi oli? Ville! Ja mikä sun nimi? Se on Miikka Flips. Joo, Miikka Flips, käykää seuraa Otto Flips ja alaviiva Ville Koskela. Niin, mutta tosiaan nyt mulla on se Prisma ja sen kautta Mäkki. No se taas on giveaway. Niin, me tehdään toinen giveaway taas ja niin. Oi. Eli nyt me ollaan täällä syömässä ja Otto kuvaa sä, että sun ei kuvaa sun juustohampurilaista. Se on hieno. Sun tuplajuusto. Se on hieno. Joo, tuplajuusto. Kattokaa nyt. Nyt kun me ollaan täällä superparissa, niin Allu on tuolla hyppimässä ja mä oon pöllinyt sen kameran. Hei Otto! Se on. Älä kuvaa, miks sä kuvaa? Koska mä oon autisti. Poi. Nyt tee se! Sä pystyt siihen! Joo! Mitä? Apollo 69.
Apollo 69.